Tämän toimialaraportin lisäksi julkaistaan sitten myöskin tämä PK-toimialabarometri. Ja se on taloustutkimuksen työ- ja elinkeinoministeriön Suomen yrittäjien ja Finvera Oy:n yhdessä toteuttama. Ja mä nostan tässä esityksessä joitakin teemoja myös siihen liittyen, mutta se löytyy myös julkaisuna. Tähän toimialaraportin taustaksi nyt sitten vähän, eli tämä tosiaan keskittyy tähän yritysnäkökulmaan. Se on ehkä hyvä muistaa, koska meillä on tämä palvelujärjestelmä, johon liittyy olennaisesti tämä julkinen sektori suurimpana ja myös sitten kolmas sektori, yhdistykset, säätiöt. Mutta tämä raportti tosiaan keskittyy yrityksiin, mutta esittelen tuossa lopussa tällaisia kehitysnäkymiä ja muita. Niissä on pakkokin ottaa kantaa juuri tämän kumppanuusnäkökulman osalta myös tähän koko palvelujärjestelmään. Ja näissä julkaistavissa toimialaraporteissa on tämmöinen määrämuoto, missä tiettyjä asioita näiden yritysten, alan yritysten osalta sitten tarkastellaan. Tässä on käytetty tilastoaineistoa laajalti. Tiedetään, että tämä tilastot katsovat paljon taaksepäin, eli pääosin vuodelta 2015 on saatavilla uusimpia aineistoja ja myös sitten sen lisäksi osittain tätäkin uudempia. Mutta, ja sitten on myös paljon tutkimuksia ja raportteja. Mutta jos katsotaan siihen tulevaisuuteen, jossa just keskusteltiin, että se on kovassa muutoksessa, niin silloin tarvitaan muutakin sen hahmottamiseksi. Ja tässä olen käynyt erittäin laajalti erilaisia keskusteluja alan toimijoiden kanssa. Ja näiden tämän pohjalta, tämän kaiken aineiston pohjalta syntyneen ymmärryksen pohjalta on tehnyt tulkintoja tästä tulevaisuudesta, tulevaisuuden näkymistä. Ja tulkinnat voi tietysti olla erilaisia, ja ne on aina rajoittuneita ja asiat vaikuttavat toisiinsa, niin kuin hyvin tiedetään. On hyvin säädelty toimiala, tuossa viitattiin, että pitäisi tätä markkinoille tuloa olla mahdollista kaiken kokoisille yrityksille. Ja tässä PK-toimialabarometrissa niin tämmöiseksi merkittäväksi nimetyksi esteet onkin määritelty yritystoiminnan säätely. Ja erityisesti byrokratia, kuten raportointi viranomaisille ja toimintaa rajoittavat määräykset. Yrityksiä alalla on vähän alle 19 000 ja pääosa näistä on tämmöisiä mikroyrityksiä, 95%. Tässä on vielä näkyvät tarkemmin sitten näitä, että eniten alan yrityksiä on terveyspalveluissa. Toimipaikkojen määrään tulevaisuudessa vaikuttaa, niin tietysti tämä sote-uudistus ja missä määrin vaikka tämä yhtiöittämisvelvoite tästä niin kuin poistuikin, niin missä määrin sitä kuitenkin sitten toteutetaan. Ne tulevat osaksi niin kuin yritystoimintaa. Alalle tulee myös, tämä on kiinnostava markkina myös muiden toimialojen näkökulmasta, ja alalle tulee myös muilta toimialoilta yrityksiä. Ylipäätään nämä kasvavat liiketoimintamahdollisuudet houkuttelee. Mutta tämä teknologinen kehitys, tämä tulee osaksi palveluja, se on ehkä semmoinen murros, mikä tällä hetkellä, niin ne tulee osaksi sen palvelun toteuttamista. Jos teknologia on paljon ollut niin kuin osana niitä taustaprosesseja, jotka ei sinänsä ole ehkä näkynyt niin paljon asiakkaalle, ne tulevat nyt osaksi palveluja ja niitä kanavia, jotka mahdollistaa paljon asioita, esimerkiksi esteettömyyttä ja vaihtoehtoisia tapoja toteuttaa. Mutta se on myös samalla haaste. PK-toimialaparametrissa yritysten vastaajista 5% arvioi yrityksen toiminnan loppuvan lähimmän vuoden kuluessa tässä suhteessa, niin kun ennakoivien määrä oli noussut viime keväästä. Mutta tässä ehkä hyvä todeta, että näihin tarkkoihin henkilökuntamääriin kannattaa suhtautua hieman varauksella. Liikkuu hyvin monenlaisia arvioita. Täällä on paljon ammattiharjoittajia alalla, jolloin lasketaanko ne mukaan osaksi sitä henkilökuntamäärää, niin siinä voi olla eroja. Ja sitten henkilöstön kehitysnäkymiin eroja. PK-toimialaparometri mukaan henkilöstömäärän kasvua ennakoivia oli kuitenkin 16%. Ja täällä alalla on vallinnut tämmöinen odottava tunnelma, ja ehkä ei ole oikeastaan tehty niin kuin mitään, on odotettu näitä soten reunaehtojen varmistumista, ja nyt sitten kun ne ovat varmistumassa, niin varmasti rekrytoinnit ja uudet työpaikat alalla lisääntyy.
Mutta että kuitenkin vaikka tarvetta olisi rekrytointeihin, niin samanaikaisesti kilpailu tietyistä alan osaajista kiristyy ja käydään heistä kilpailua. Ja näistä eniten pula-ammateista, niin niihin lukeutuu erittäin monta sote-alan asiantuntijaa. Etäteknologia osittain mahdollistaa esimerkiksi etätyöskentelyn semmoisilla sote-palvelualoilla, missä se ei ole aikaisemmin ollut mahdollista. Pienenevät ikäluokat pitäisi niin kuin houkutella kouluttautumaan tällä alalla, mutta yhtä tärkeä näkökulma siinä on myöskin se, että alalla pysytään. Ja tämä koulutusjärjestelmä pitäisi niin kuin limittyä myös eri tavoin tähän niin kuin, ja yrittäjyyskoulutus, varsinkin jos julkiseltakin sektorilta siirrytään tähän niin kuin, yritysmaailman piiriin, niin kuin sellaisia valmiuksia, liiketoimintaosaaminen ja myös niin kuin sosiaali- ja terveyspalvelut on tässä vihreällä, niin myynti ja markkinointi ja myös henkilöstön kehittäminen ja koulutus nähtiin tärkeäksi. Kilpailutilanne samaan aikaan kiristyy, mutta että samanaikaiset nämä uudet mahdollisuudet. Mä en tähän sote-uudistukseen sen tarkemmin mene, ehkä yleisemmällä tasolla just toteen sen, että tässä se asiakkuus nousee ihan toisella tavalla tähän keskiöön. Ja me tarvitaan aivan valtavasti uutta tietoa, miten asiakkaat valitsevat, mitä he lopulta valitsevat ja mikä on tärkeää. Mut ylipäätään tämän toimialan raportin pohjalta syntyy kuva siitä, että ala on valtavien mahdollisuuksien äärellä, jos ne osataan hyödyntää oikea-aikaisesti.